Tänään mä kuvaan Dirtistä DL, vaan Dirtistä 1000 verran, joten aika ok. Tässä on mun maasori, ettei oo VL, niin mitä nää tafittaa tekee? No, siirrytään asiaan. Esim. 1 Pro maa mun mielestä Trade on mun suosikkimaa. Mutta tulikaa tänne, paitsi täällä on logi. Tää on aika, joo. Ja tää vaan noistaa ja on aika pro. Mutta siirrytäänpä silleen kunnolla asiaan. Hui vittu. Igo. Kattokaa nyt totakin. Hoit. Uish. No, tää video on aika, että minkä tähän maahan Dinomies on mun suosikkikuvaaja. Ja täällä on se mitä vitsiä. Kattokaa nyt, tää on varmaan uudistunut. Joo. Sori, mä oon kipeä. No voi vitsi. Tää on Vilsku. Kuka on Vilsku GT? Vilskuhan se on. Ja tässä on joku Vilsku GT. Se on lol. No. Sailor Wings. Varmaan tää uudisjommaa. Se on, kattokaa nyt tota. Legendaraki. Voi vitsi. Orbos Elixir. Sillä mäkin Force Guy. Sorry. Ei oo kaiken niitä kapeita. Mä olisin ollut se Flaming Cape. Mun lemppariviksit varmaan Gravisson. Nää Rainbow Wingsit. Sitten mä mun mielestä... Mitä Water Wings? Mitä vitsi sekin? Turbo Elixir. Miksi on saloitettu? LOL. No. Ladatkaa Mobitzer täältä tuolla. Siis se on timanttejen kohdalla. Ja mä oon jo käynyt täällä tai surkea. Halleluja. Sun päässä sun. Se on tupu. No. Kuka? Tupu. Katso se kuva hyppä. No. Mä kuvaan seuraavalla viikolla Maxdimin ja Azureboardin kanssa. Mutta tänään mä kuvaan Azureboardin kanssa Dirtistä 1000 vielä. Mulla on syntymäpäiviä. Mä oon valmistellut. Hello. Lol. Summerfest on mun... Mikä? Gravgenot on aika hyvä. Tää on hyvä. Luminen Coach.
Mä ostaisin, jos mä teidän kanssa olisin. Jos mä olisin siinä. Onko kattoo tästä videota? Mä saan nyt tätä timantteja. Niin, jos mä olisin te... No, onko se päkeis? Onko mitä on? No, jos mä olisin te, mä säästäisin tähän. Fossoseen, jos mulla ei ole nyt kroveja. Mä oon ennen kuin katsotukeeta, mut... Hours of Items. Tästä Hours of Items mä suosittelisin säästää esim. Tohon Mongo on your back. Svegamer. No, mut jos lock and stuff, niin mä menen nyt tässä tässä tän läpi. Että kun nää on sillä aika siisti. No, mä menen tästä tutoriaalista tänne koko jutun läpi. Sori, että mä teen oota. Kautta SB. Pitäis olla level 2. Kuvaan. Moi. Moi. Kuvaan. Kattokaa nyt, on outo tyyppi, mä en nyt sano videossa. Kattokaa nyt. Tollain tyyppi, aika sillä outo nimi. Faktoja.
Stop, don't drop. Fora. Down. Down. Solol. Offline. Ei online. Tää video on aika pitkään kestänyt. Vitsi, mä pidän näistä. Jos nää lausuu näin preset. No, pritse. Ei tää vitsi. Ei mun tossa. No. Otetaankohan tutoriali tällainen. No, mä teen nyt tällaisen. Sori. Mä tein nyt tollasen. Meni läpi. Mä teen vielä tän tutorialin. Että tää kestää aika pitkää tää tutoriali. Mä oon aika hyvä näissä, joten tässä ei kestä pitkään näissä. En mä kuten voittanut mitään näistä. Että on ihan ne on ihan mahdottomia joskus lopuissa. Mä rakastan nyt oikein, missä on niitä paljon housen tai näitä portugalisia. Itse aina jotkut me jumittaa just tossa. No, jos mä voitan tän, mä lähetän tän mun kaverille tän vidin. Et sit mähän voisin aika kuvata. Herra peluri! Troll! Selola. No, sori tää tubettaa pitkä. No, kaikki jotka edes katsoo tätä, niin ei voi sanoa. Eihän kukaan pysty edes vielä kattoo tätä. Mä en oo lähettänyt tätä YouTubeen. No, ihan ok tääkin video tulee. Kuka tää omistaa? Kuka broadcastaa? Pitääks lukee noi? Tää on nuubi. Joka on ui vitsi, luudetaan vaan tällaista. Siinä lukee tietty kautta trolla. Oh my god. Hui. Mä inhoon näitä. Mä rakastan niitä toisia. Ne on surkeita. Tarvitsen näin vinsi. No, joku nuubit ovena, he tulee tänne. Oh, vitsi! Ei vitsi! Mitä vitsi? Pääs varmaan sinne. No postiin ottakaa. No ihan surkeasti tää video meni. Joten ottakaa nyt hetki YouTube. Tästä tuli 14 minuutin video, mutta eihän se haittaa teitä vai. Tästä tuli nyt silläin. Et moikka tube. No, mä nyt lähetän tän videon. Okei, moikka! Nähdään seuraavassa videossa.